ihan sukkela aika. No sä nyt sanoit äsken. Se oli hyvä sukkela aika. Se oli aika sukkela aika kyllä, että niin meilläkin saatiin silloin kyllä ihan hihoja kääriä ja omia toimintatapoja niin kun muuttaa ja hioa enemmän, että saadaan niin kun kaikki puutokset täytettyä. Joo, pitää kyllä niin kuin nostaa hattua ja kiittää edelleenkin siitä, että niin kuin ilman teitä niin kyllä meidän toiminta olisi ollut kyllä aika huonossa jamassa silloin. Ei usko, että 10 vuotta on jo mennyt. No aika nopeasti mennyt kyllä, 2015 vuodesta asti, jos oikein muistan. Näin se itse asiassa taitaa olla. Ihan käsittämättömän nopeasti on aika mennyt. Niinhän ne sanoo, että silloin kun on mukavaa, niin aikakin menee nopeasti. Siis oonhan mä tainnut sanoa jo sulle aikaisemminkin, mutta kyllähän sä oot mun työssä jaksamisen niin kuin tässä 10 vuoden aikana niin pelastanut varmaan moneen kertaan. Että niin kuin se, että meillä on tommonen yhteistyökumppani, millä me pystytään ulkoistamaan meidän rekrytoinnit. Muistan sitä edellistä aikaa, ennen kuin teitä tässä oli, että miten paljon se sitoo meitä esihenkilöitä tuohon niin kuin rekrytointiprosessiin. Tuut aamulla töihin ja tulee sairaspoissaoloilmoitus ja iltavuoro alkaa meillä 1 ja siihen pitäisi sitten ruveta metsästämään opiskelijoita. Työssäkäyviä ihmisiä, jotka haluaa tehdä keikkaa, niin ei välttämättä tavoita ihan heti. Silloin ei ollut mitään WhatsAppeja eikä tommosia, mistä näet, että viesti ylipäätään on niin luettu. Kyllä. Sä jäit siihen epävarmuuteen, tiedätkö, oottelemaan. No toivottavasti kohta joku sieltä vastaisi, että saahanko sijainen vai ei. Niin kyllä se omankin jaksaminen oli, se oli tosi stressaavaa aikaa. Varmasti kaiken muun työn ohella. Niin, ei siinä voinut jättää muita töitä hoitamatta, vaan sä teit niitä siinä ohella ja sit vilkuilit puhelinta jossain palaverissa. Ja yhteistyömatkalle sisältyy myös tämmöinen korona-aika, muistatko sitä? Muistan hyvinkin. Tiukat ajat silloin. Joo, ja sehän ei ole niin sanottua, etteikö se jossain vaiheessa tule takaisin, mutta työntekijöistä, 8 työntekijöistä, kun puuttuu aamusta 6 työntekijää, niin ei ole jeppistä teitä ilman, niin me oltaisiin oltu kyllä niin kuin aika pulassa. Silloin puhelin laulo kyllä ja hikihatussa niitä etsittiin niitä tekijöitä, mutta siitäkin selvittiin. Siinä oli hiki varmaan vähän kummassakin päässä. Ja nyt meillä on valmiit toimintatavat sitä varten ja hiottu sitten tämmöisiäkin katastrofeja tulee välillä. Sapluna on selvä senkin osalta. Tosiaan mä vasta pääsin nyt niin kuin tänä kesänä tähän yhteistyöhön mukaan. Kyllä. Tietoisesti haluttiin tehdä kaikki nämä meidän käsityörekryttäjien kanssa. Siis on ollut tosi helppoa tämä meidän kommunikointi, se on ollut tosi nopeeta. Ja oikeastaan kaikki ihmiset, mitä te olette meille tarjonnut, niin on ollut niinku matcheja meille. Sun kautta on sitten voinut niin kuin kaikki tämmöinen vuoropuhelu ja sillä, että ollaan teille ensin, niin kuin, tai sinulle laitettu ensin juurikin näitä tekijöitä ja sitten sulla on ollut se tieto siinä kohtaa, että mihin laitetaan ja missä on vielä tarvetta ja minkä tyylinen tekijä sopii mihinkin paikkaan. Myöskin teille iso kiitos, että on meidän työntekijöille joku semmoinen työkohde, missä alusta asti on tykätty paljon olla. Ja onhan se meillekin tosi tärkeää, että teiltä tulevat keikkalaiset tykkää olla meillä. Et niin kun se, että jos he eivät viihtyisi meillä, niin tuskin he tulisivat takaisin ja sehän sitten vaikeuttaisi myös sitä teidän prosessia siellä. Joo. Ja vähän semmoista pilkettä silmäkulmassahan siinä pitää olla. Eihän nämä mitään niin kuin maailman vakavampia juttuja ole, mutta se, että kuitenkin teillä se ammattitaito ja semmoinen ammattimaisuus silti on siinä. Että hieno kyllä niin kuin teidän kaltaisten ihmisten kanssa oltu tekemissä ollut. Ikäihmisten hoitajille on kyllä tarvetta tulevaisuudessakin. Saataisiin vaan ihmisiä innostumaan sille alalle, niin se on ehkä se meidän yhteinen agenda kanssa. Kyllä, sitä me molemmat ja aika monet muutkin sitä tarvitsee, että tulee motivoituneet osaavia hoitajia alalle koko ajan. Juuri näin.